mulla on ruuvitsa taskossa. Täällä on myös mutteri. No, sulla on melkein nielossa. Perversii touhu. Ja musta tei, ja järjen multa vei. Tää on hyvä nahkahattu tää, kun pysyy pää lämpöisenä. Ainut elämä läpi puuttu. Nyt auki. Kenen ne varoittaa? Pidäs kiinni, mä voin vaikka vääntää tätä alhaalta. Anna nyt sikki. Työkalun keksijän pitäisi kyllä saada joku mitali. Älyttömän keksijän tämä räikkä lenkki.